No niin, nytpä se on Lahteen saavuttu tänne varikolle ja täällä on monenlaista vehettä tulossa kehää. Opelia ja Mersua ja taitaa olla jotain Mazdaa ja siinä on huoltoautoa ja siellä on jotain Mazdaa kanssa ja Fordia ja vähän Nissan Primeraa näyttää olevan ja hyvin laaja kattaus. Oliko 43 kuljettajaa osallistunut, että saa kyllä hyvät karkelot. 4. erä, viimeinen alkuerä, mutta kyllä se tästä lähtee. Siinäpä se olisi erä, missä pitäisi ruveta takomaan autoja. Se vielä kastellaan, että sitä saadaan vähän liukkaammaksi ja tähän tulee trukit eteen, ettei pääse kukaan pois sieltä. Ja sitten niille, jotka ei ole käynyt kisoja katsomassa, niin tossahan on varmaan 15-20 metriä tyhjää tilaa kehää ja tuon yleisön välissä, että jos sitä vaikka ei ole ikinä kukaan auto päässyt yli, korkeintaan on jäänyt tuohon tukkeen päälle ja silloin sitäpä ei saa ajaa, mutta vaikka se menisi tuosta yli, niin se ei siltikään ihan heti yleisöön pääse. Että on otettu turvallisuutta kyllä huomioon paljon. Ai. Tähän tätä vaivoa, kun se saa Se on tuolla pakosarjassa taas syttyy. Sandero, 22-vuotias. Pikatsu ja Tampere. Hän oli lisätietoihin jo kirjoittanut valmiiksi, että tästä ei tullut mitään.
Siinä taisi mennä kytki alkuerässä. Minusta tuntuu, että luisti niinku koko ajan. Uusi kytki, mutta silti meni. En tiedä mikä homma. Ruvetaan hitsaamaan kasaan ja ruvetaan katsoa, että onko se kytki. Ihan saatanasti. Se vaan renkaan vaihaa ja vähän tilaa. Kytki me haluamme. Joo. Tuossa on levy hävi. Se kyllä siellä pohjalla mahtuu varmaan. Loppu ne isoja tekevät tuolta. Sillä on lämmin. Pitäisi tehdä korki ympäri vaikka tai jossakin. Jossa. Ja korki ympäri siitä. En tiedä pysyykö se korkki siinä, mutta... Se on yritetty. Kyllähän siinä ainakin... Tää korkki halakesi, jos on ihan... Mä pelkäsin tästä. Onko siellä sakkeli jo? Tuossa on sakkeli. Ai saako se siihen samaan?
Sepä olisi keräilyerät ajettu ja siellä mentiin vähän kyljelleen. Silloin ei saa jatkaa valitettavasti. Kyllä mä olisin muuten jatkanut, kun kaikki on kunnossa, mutta kun ei saa jatkaa, jos joutuu keskeyttämään erää. Ei siinä mitään, hauskaa oli ja kytkimelle pitää kehitellä jotain. Kouvolaan seuraavaan kilpailuun 2.8. niin meille tulee taas oma tekemä sintterikytkin. Kokeillaan semmosella, mitä se kestää. Hauskaa oli, auto saatiin ajettua rikki kunnolla ja näin. Harmi, että keräily jäi vähän töpöksi ja ei saanut kunnolla katolle vedettyä niinku kilpailija. Ei voi mitään. Sellähet kisat tänään ja se on, puretaan auto taas kaikki raha-arvoinen pois ja sitten lähdetään illan viettoon. No niin, sepä olisi keräilyerästä selvitty. Auto tosiaan meni vähän kyljelleen. Ilmeisesti tauta on eturenkaasta, se taisi ottaa tuo rengas vähän kiinni ja lähti kyljelleen. Hyvin kyllä riitti akussa potkuja, onnistui hyvin startilla lähtemään liikkeelle eteen ja taaksepäin. Että ei siinä ollut mitään ongelmaa, että näin. Harmi juttu, että se kytkin tosiaan meni, en tiedä mikä juttu on. Kouvolassa ajetaan seuraavat kilpailut, niin sinne meillä on taas oma tekemä sintterikytkin. Ja samanlainen Primera, niin kokeillaan sellaista nyt Kouvolaan sitten. Ne on 2.8. muistaakseni ne kilpailut. Niin sinne kannattaa kaikki tulla katsomaan. Hauskaa oli, sai ajaa kunnolla. Ja ei niinku kuljettaja on tyytyväinen ainakin omaan ajosuoritukseensa, ei ollut mitään ongelmaa sen puoleen, että näin. No niin, nytpä se on auto purettu ja palkintoja jaot käyty. Ei tullut palkintoja, ei ole kyllä sinänsä mikään yllätys. Ja Kouvolassa jatketaan seuraavan kerran 2.8. Siitä tosiaan nyt purettiin palkit ja kaikki raha-arvoinen virranjakajat ja muut talteen, tankit ja akut ja kaikki jota muut saa jäädä tähän. Ja se on sellaista, sellaiset kisat tänään ja siitäpä se lähtee sitten lusikoiksi Seikin kyytiin. Kiitos, että katsoit videoa ja jatketaan seuraavia videoiden parissa. Ha ha ha!